Tänään on Lauren and the Boxin Winter Cozy Reading Night, jolloin on tarkoitus viettää 3 tuntia lukien ja herkutellen. Mulla on herkut, mulla on kirjat, joten eiköhän nautita tästä illasta. Mä olen just tänään ahkeroinut äänikirjan loppuun, joten luultavasti aloitan illan aikana uutta. Mähän oon nyt tammikuussa ahkeroinut semmosia äänikirjoja, jotka löytyy multa ihan fyysisenä kirjana tuolta hyllystä, mutta mitä mä en ole vielä lukenut. Ne on vähenemään päin, koska mä oon tosi ahkerasti kuunnellut tässä kuussa, mutta vielä löytyy. Siellä on Katja Kallion Yön kantaja, joka kertoo Seilin saaren jostain. Silloin kun Jenni Vartiaisen Seili-levy ilmestyi, niin mä rakastuin siihen albumiin ihan täysin. Ja Seili kiehtoi mua tosi hirveesti. Silloin siitä ei ollut kuin tyyliin yksi romaani kirjoitettu. Ja mä luin sen ja se oli ihan hirveen huono. Nyt niitä on ilmestynyt ihan hirveesti. Ja mä aion nyt kokeilla tätä. Sitten minä ja Laura inspiroiduttiin Bibobookin Laurasta ja Minnasta. Heillä on joka vuosi semmonen, että he lukee toistensa viime vuoden lempikirjat. Joten me aiotaan kokeilla nyt helmikuussa samaa, sillä se on nyt meidän helmikuun lukupiirin aiheena. Ja koska mun viime vuoden lempikirjani oli ehdottomasti Eeva Kilven Sininen muistikirja, ja koska mulla on niin hirveästi kaikkea lukemista suunniteltuna helmikuulle, ja nyt mulla on tässä loppukuussa vähän semmoista luppuaikaa, niin mä ajattelin, että jos mä luen tämän muistin virkistämiseksi jo nyt, niin on sitten kivempi jutella tästä. Tänä aamuna mä päätin jättää kesken sen You Feel So Mortal-kirjan, josta puhuin. Joten sen tilalle piti löytää omasta hyllystä joku toinen kirja, jota lukea. Ja päädyin Agatha Christien Golfkentän murhaan. Tämä on mun 3. puoroa-kirja, mitä mä luen. Ja mä huomasin, kun mä katsoin Goodreadsista, niin tää on itse asiassa 2. julkaistu kirja tästä sarjasta. Koska täällä puhuttiin silleen semmoiseen sävyyn, että se on just niinku aloittanut tän etsivätoimistonsa tai jotain. Tämä on itse asiassa BookCrossin kirja. Olen kiertävä kirja, lue ja anna kiertää. Olen huomannut, että olen ihminen, joka innostuu todella paljon, kun löytää BookCrossin kirjan. Ja sitten se lojuu mun hyllyssä 5 vuotta ja mä en lue sitä ja sitten mä vasta laitan sen eteenpäin. Ja sitten mä en edes muista rekisteröidä sitä sinne nettisivulle. Mä en edes tiedä mun tunnuksia. Mut siis musta on aivan ihanaa, että on ihmisiä, jotka panostaa tähän harrastukseen niin paljon, että niillä on tämmöisiä tarroja. Ja sitten täällä on tämmöinen lappu. Ja sitten täällä on tämmöinen hieno lappu, missä nämä koodit on. Ja sitten on vielä tämmöinen hieno lappu, missä kerrotaan, mikä tämä homma on. Peukut panostajalle. Tämmöisiä kirjoja mä ajattelin tässä illan aikana lueskella. Eväinä mulla on Kanes, jota mä jo korkkasin. Ranch kikhernesipsit, joita myös jo korkkasin. Haribo Click Mix. Ja sitten, koska minun lyhytaikainen joulutyösopimukseni Alko Oy:llä on päättynyt, niin nyt mä voin ihan rauhassa tälleen työttömänä kehua Alkon tuotteita. Mä en oo yhtään punaviini-ihminen. Mä inhoon punaviinejä. Mä oon vähän yrittänyt, mut mä en tykkää. Mä pääsin maistamaan tämmöstä jälkiruokaviiniä, joka on tämmöstä suklaista punaviiniä, todella vähän tanniinista. Ja siis tää on ihan tolkuttoman hyvää. Tää on nyt mun 3. pullo menossa. Kuulostanpa huolestuttavalta. Mä käsitin, että tää olisi kausiviini. Ja se on ainakin meidän alueen alkoista pikkuhiljaa loppumaan päin. Ainakin tuntuu siltä. Mutta löytyy Rosso Nobile, kun hakee Alkon sivuilta. Niin voi katsoa, että onko omassa lähialkossa ja testata, koska holy fuck, tää on hyvää. Jotenkin eniten tää pääsi oikeuksiinsa silloin, kun mä tätä maistoin, koska mä olin ensin maistanut kaikkia ihan sikapahoja tanniinisia punaviinejä. Ja sit mä maistoin niitten perään tätä. Mä en tiedä, olinko mä ottanut vettä välissä tai mitään, mutta siis tää oli silloin ihan överin makeen tuntusta. Ja mä oonkin todennut, että tää on ehkä parasta mulle just joku semmosen suolaisen pikkunaposteltavan kanssa, niin sitten tää tuntuu vielä makeammalta. Viime kerralla, kun oli Cozy Reading Night ja mä osallistuin, niin silloin mä osallistuin 9-12
ja menin 11 nukkumaan, koska mä olin ihan poikki. Mä oon herännyt tänään 6 aamulla, joten eiköhän tällä kertaa kokeilla semmoista 7-10 aikaa. Mutta mä käyn vielä äkkiä suihkussa ennen kuin mä aloitan, niin saatte sitten katsella minua suihkun raikkaana. Se on uusi myönnytys mukavuudelle, kuten lyhyet hiuksetkin, vaikka niitä nyt ei millään voi pukeviksi väittää. Mutta siitä näystä kärsivät enemmän muut kuin hän itse. Ensin siniset, sitten valkoiset. Jokunen mätäs keltaisia. Räikeän punaoranssit unikot ruokasalin ikkunan alla kesäkuussa. Siis tässähän kävi niin, että kun mulla oli tosi pitkä vapaa päivä tässä. On aina vapaa päivä, mä oon työtön. Mut siis mulla oli tosi tylsä päivä. Ja sit mies lähti iltavuoroon ja mä jäin yksin kotiin, niin mä yritin kuluttaa aikaa ennen kuin tää lukeminen alkaisi. Niin päätin sitten, että minäpä alan katsomaan Netflixistä tätä Sex Educationia, mitä kaikki hehkuttaa. Ja nyt mun ei tee yhtään mieli lukea, vaan mun tekee mieli katsoa telkkaria. Mä olin täysin unohtanut, miten ihanaa on lukea Agatha Christien kirjoja. Mä etenin tossa nyt jonkun luvun verran. Mä aloitin tätä jo aamulla. Ja tää vaikuttaa niin hyvältä. Kello alkaa olla 8. Tunti vaihtuu. Joten mä ajattelin myös vaihtaa kirjaa ja lukea vähän Eeva Kilpeä. Mähän aloitin siis sillä äänikirjalla. Sitten mä hoksasin jossain vaiheessa, että vaikka mä kuvittelin keskittyväni, niin mulla oli silti mennyt jotain kaunista ohi, kun sit mä sellasin sitä kirjaversioa. Joten pitäydyn tässä tuomiossani. Äänikirjat toimii parhaiten thrillerien kohdalla. Mä sain 1/2 tunnissa noin 1/2 luettua sinisestä muistikirjasta. Mä jätän loput ehkä huomiselle. Mä kävin kaatamassa itselleni lasilliseen punaviiniä ja sit mä vaan halusin sanoa, että mä en todellakaan ole ihminen, joka säilyttää laseissaan iittalatarrat, mutta mä juon niin vähän punaviiniä, niin sit niissä on vielä ne iittalatarrat, kun niitä ei ole tullut nypittyä pois. Niin nyt mun piti vartavasten videoa varten nyppiä se pois ja nyt siinä on tommonen tarralähmä, joka ei ole yhtään sen parempi. Mutta mä ajattelin nyt jatkaa vähän jonkun juonivetoisemman parissa, eli Christien parissa. Jotenkin toi tommonen tunnelmointi ja todella lyhyet kappaleet eivät toimineet nyt tähän iltaan, kun mulla on jotenkin semmonen tosi kännykkää räpläävä olo. Ja hei kyllä, me kuivatetaan yhtä lakanaa aina noin 1 viikko. Tässä kävi taas semmoset todella perinteiset, eli mies pääsi töistä kotiin mun viimeisellä lukuvlogitunnilla, ja mä nyt vaan en oo niin itsevarma vloggaaja, että mä tosta noin vaan muiden seurassa kameralle höpöttelisin, joten tähän loppuun vielä tämmönen loppukooste. Eeva Kilven sinistä muistikirjaa mä luin puoliväliin, eli sivulle 50. Agatha Christien golfkentän murhaa mä luin sivulle 94. Sitten tää mun äänikirja jäi siihen, mihin mä alussa pääsin, eli kuuntelin sitä jonkun 1% verran, ja mä aion nyt siirtyä muiden äänikirjojen pariin ja jättää tämän kirjan sitten tavallisena luettavaksi.
Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas ensi kerralla. Moikka!